Ja kuuntelet Yle X aamua, Kimmo tänään studiossa. Hyvää huomenta vaan kaikille kuuntelijoille. Ja nyt me haluaisimme kuulla teiltä, hyvät kuuntelijat, minkälaisia aamurutiineja te teette aamuisin, että päivä lähtee mukavasti käyntiin sitten. Esimerkiksi Sari on lähettänyt meille tällaisen viestin, jossa hän sanoo, että hän laittaa illalla ennen nukkumaan menoa tohvelinsa tuonne kylpyhuoneen lattialle, missä on lattialämmitys. Ja näin ollen sitten Sari saa jalkaansa aamulla sitten lämmitetyt tohvelit. Aivan mainio, siinä on sitten mukava syödä aamupalaa. Tosiaan voitte lähettää tänne viestejä tai soittaa. Jahas, meillä onkin jo sitten ensimmäinen soittaja linjoilla. Mä oon Timo Täyspuutinen tästä Tampereelta, morjesta. Mulla on semmonen aamurutiini, mistä ei todellakaan lipsuta siitä, että pakko vetää semmoista korjaussarjaa siinä alkuun. Mitäs tämä sitten itse asiassa tarkoittaa, tämä korjaussarja? No tietenkin, jos vaimo on hereillä jo ja jotain siinä häslää, niin sitten on pakko ottaa niinku heti terävää naamaa. Jos vaimo on ehtinyt jo töihin lähteä, niin sitten riittää ihan keskiolutkin siinä ihan hyvin. Ahaa. Mites sitten, jos te heräätte ennen vaimoanne? No silloin ottaa kyllä korjaussarjaa pikkasen myöhemmin. Kiitos teille. Siinä siis Timo Täyspuntillinen Tampereelta ja minä en kyllä nyt ihan suoraan sanoen ihan ymmärtänyt, mistä oli kyse. Mutta mennään eteenpäin. Kuuntelet siis Yle X aamua. Hyvää huomenta kaikille.